Joo, kello on vaille 7 ja aamulla ja kohta lähettää sitä aamukalua tästä ja koittelemaan, että mitä siltä irtoaisi. Tosiaan, eilen viittin Kanadalle ja ei siinä mitään. Parempi voitti, Kanada pelasi paremmin ja oli kyllä tehnyt lukenut Suomen pelin nyt, että se osasi jäädyttää sen niin hyvin kuin se pystyi tekemään. Että vähän tuli mieleen tuo Torino olympialaista, kun Suomi pelasi silloin Venäjältä vastaan ja nollas Venäjän 4-0 voitti Suomi silloin, niin vähän samalla lailla jäävytti sen. Aika niin kuin sinällään niin tuo peli oli tylsä, vitun tylsä peli. Että tuommoista ei ollut niinku semmoista iloista kiekkoa, vaan se on tuommoista tarkkoja. Toinen puolusti ja toinen koitti tehdä tuota painnoppijälle. Mutta ei siinä mitään. Ensi kerran uudestaan sitten. Syksyllä World Cupissa tuossa uudet pelit. Mutta ei me keskitytä niihin asioihin nyt. Nyt keskitytään kalastukseen ja tuota, lähdetään kohta liikenteeseen. Ja tos täällä on ensimmäinen lirppu. No lirppuhan sieltä nousi. No tämä sieltä. Aika syvä. Ei vittu tänne. Mikä siellä? Purukka. Joku on purukka, tokkepa. Pannu isompi haki vähän roohasta. Kahtokkeepa ihmiset tosiaan, niin siinä on ihan kunnolla roohastu tota haakki. Isompi haaki. Tuolta kans. Näin. Se on hänen vieressä. Ja tuolta kans, hänen vieressä. Katsokaa ihmiset. Meillä on taas liho. No sinne meni. Lirppu meni sinne. Oli se vähän isompi kuin se äsken. 2-0. Johan 2-0. Tiedä, ruppee nyt kaveri virittelemään isompia vehkeitä. Isompia vehkeitä kun. Tässä on tämmönen heittoverkko. Sinne lähti verkko. No ei, ei kerro. Niinku ei niinku mitään. Joo, tässä löydettiin tämmönen tiellä niinku joen tällä keskellä tämmössä. Se on vähän niinku tällä metässä. Ja löytyy tämmönen niinku lammen tapaan. Koota tätä. Näyttää sen pomppivan kaloja, että me kierretään tieltä sinne. Saataisko sieltä mitään? Ja verkkomestari heitti sinne. Katsotaan, mitä se verkkomestari siltä saa. Aika sillä on joku. On. Särki. Onko se särki? Särki, ja hän siellä tuli. Tuossa on. Oliko tuossa? No us.